Mutta pelastuimme talvisodasta, alkoi jatkosota. Alkoi jatkosota. Nuori majuri lähti jatkosotaan. Minä läksin jatkosotaan Olavin linnasta. Se on oikeastaan aika harvinaista. Itä-Savon sotilasläänin esikunta, jonka esikuntapäällikkönä olin, sen esikunta oli Olavin linnassa. En ryhdy kertomaan, minkälaisia vaikeuksia oli päästä siihen linnaan, mutta joka tapauksessa sitten pääsimme. Kylmä siellä oli, mutta lämpöpattareilla niin saimme kuitenkin konekirjoittajien sormia pelaamaan, kun ne kirjoittivat liikekannallepanokäskyjä ja perustamiskäskyjä ynnä muuta, ynnä muuta. Sieltä lähdettiin sitten. Ja sitten olin vasta perustetun toisen divisioonan esikuntapäällikkö. Komentajana oli silloinen jääkärijyvästi Arne Blick, jonka minä tunsin hyvin Taipalin ajoilta, jonne minä siirryn talvisodan joulun tienolla siirryn Taipaleelle. Blick oli siellä silloin komentajana. Ja siellä sitten suoritimme ensimmäisen hyökkäyksen yli rajan. Oikeastaan rajoitettu hyökkäys lähtöasemien parantamista silmällä pitäen. Ensiksi meni hyvin, mutta sitten juuttuivat hyökkäysjoukot kiinni. Vastarinta oli liian ankara. Kurkelanjärven ja Iso-Iijärven kannasta ei saatu avatuksi. Tuntui vähän synkältä. Hetken kuluttua niin Blick sanoi minulle, että nyt tiemme erkanee. Minä hämmästyin hieman, mutta hän jatkoi heti. Otat kaikki joukot tästä Uukuniemeen asti komentoosi ja avaat tien kotilaiselle. Kotilainen oli sen regimentin komentaja, joka oli juuttunut kiinni siihen painittuun järvikannakseen. Ja käsky on oikeastaan sellainen ihanne käsky nuorelle miehelle, johtajalle. Ei sanottu mitään muuta kuin tehtävä. Kaikki muu jäi minun harkintaani. Ja sitten koottiin ne joukot. Yksi kevyt osasto, yksi jalkaväkipataljoona, rajajääkärikomppania ja tykistö. Patteriston tuli tuki ja sitten lähdettiin suomalaisittain tarpomaan läpi korpien ja nevoitten ja soitten ja tultiin naapurin selkään. Ja silloin se pamahti auki, kun korkki pullosta se kannas ja kaikki oli selvä. Ja siinä tuli ensimmäisenä purkautu sieltä talvisodasta tuttu pataljoona komentajana Eino Kuvaja. Mannerheim ristiritari myöhemmin ja minun regimentin ensimmäisen pataljoonan loistava komentaja. Ja hän sanoi, nyt on minun tehtäväni jatkaa. Minä sanoin, ei, että minulla on parempi lähtöasema. Minä nyt ajan takaisin siihen ja siihen tienhaaran asti. No sitten läksimme ajamaan takaa ja siellä tapahtui yhtä sun toista, kun tultiin muutaman 3-4 kilometrin takajoon jälkeen pienelle kunnalle, jossa oli pikkutalo ja viljelysaukia ja siellä häärii naapuri traktorien kanssa, jolla piti vetää uusi raskas haupitsipatteri pois sieltä. Minä sanoin pojille, olin hivuttautunut sinne aivan etumaisten miesten, että niitä tykkiä ei anneta naapurille, me otamme ne ja lähdettiin päälle. Puolimatkan päähän minä sain luodin olkapäähän. 3 käsikranaatti täysosumaa päähän, vatsaan ja tähän sivuun. Te olitte melkein riekaleina, toisin sanottuna. Riekaleina olin.
Ja siitä se päättyi sitten, että henkeni säilyi, oli varmasti henkin jääneen sotamies Lottosen ansio, sillä hän hommasi minut sieltä pois ja sitten olin selällä yhteen mennoon 6 kuukautta. Se oli varmaan tuskien taivaalta. Oli, kyllä se oli. Kyllä se oli. Ja sain kertoa, että ei sodassa yleensä kaunistella, mutta tuntui äiti muorelle vähän noin niin kolkolta, kun keskellä yötä soitetaan ja sanotaan, me vaan ilmoitamme, että teidän poikanne on vaikeasti haavoittunut, mutta ei kannata tulla, sillä hän kuolee muutaman tunnin perusta. Pitääkö teidän osaltanne paikkaansa se vanha sanonta, että kun mies vanhenee, niin vammat nuortuvat? Onko tuntunut? Kyllä se pitää paikkansa, mutta minä haluaisin ennen sitä sanoa. Minun kohdaltani, kun kaikki päättyi kuitenkin hyvin ja minä palasin, jos kohta sotainvaliidina rintamalle ja sain olla mukana loppuun asti, niin se runsas puolivuotinen kenttäsairaalassa, sotasairaalassa, en haluaisi olla sitä paitsi. Se antoi minulle niin äärettömän paljon opetusta, tosi ihmisrakkaudesta, inhimillisyydestä, kanssaihmisen hyvää tarkoittavasta työstä. Ajattelen lääkäreitä, ajattelen sairaanhoitajattaria, ajattelen lääkintälottia. Kyllä se oli suuremmoista se työ, mitä he tekivät. Ajattelen sitä nuorta äitiä, joka Varkauden sairaalassa, jonne minut vietiin, ja jossa minä meinasin menehtyä jo toisenkin kerran, silloin veren ja anemian takia, heikkouden takia. Hän valvoi siellä yötä päivää minun vuoteni rinnalla. Se oli suurta. Oli paljon uhrautuvaisuutta sodan aikana, mutta silloin kun te olitte huonossa kunnossa, niin olen lukenut teidän elämäkerta teoksestanne, jonka on kirjoittanut Martti Sinerme, että Ruotsin perintöprinssi, vanha ystävänne, kävi teitä tervehtimässä. Se varmaan virkisti mieltä. Kyllä se virkisti, ja kun minulle ilmoitettiin, että sellainen mies on tulossa, perintöprinssi, niin en viitsi nyt sanoa, että olen hyvä ystävä hänen kanssaan. Ja sitten kun ne tulivat minun huoneeseen ja olivat olleet siellä ja viipyneet siellä hetken, niin sanovat, että teidän kuninkaallinen korkeutta, niin nyt me jatkamme. Niin silloin prinssi sanoi, että te jatkatte, minä jään tänne. Ja sitten hän melkein ajoi toiset ulos ja jäi istumaan sinne minun vuoteen sisängyn viereen ja siellä me sitten rupattelimme. Se oli kyllä virkistävää. Minä panin suuren arvon. Hän oli suuren tulevaisuuden poika, mutta menehtyi niin kuin tiedetään lentoonnettomuudessa. Joo. Kastrupin lentokentällä. Kastrupin lentokentällä, joo. No mikä sai teidät yhteen jo silloin ennen sotia? Se oli Ruotsin ratsastuskoulu, Strömsholman ratsastuskoulu, jonne minut komennettiin vuoden kestävälle kurssille. Ja sitä kurssia kutsuttiin prinssin kurssiksi, koska hän oli silloin nuorena luutnanttina siellä myöskin oppilaana. Ja siinä me ystävystymme. Ja se kesti loppuun asti. On saaneen kertoa, että silloin kun hän lähti sitten sille viimeiselle matkalle, niin hän kirjoitti kirjeen, jossa luki muun muassa, että kuulin, että sinä olet jälleen ollut sairaalassa. Leikattiin niitä sirpaleita pois ja niin päin poispäin. Nyt minä lähden ampumaan villisikoja Bernhardin, siis Hollannin Bernhardin luo, kun minä palaan, niin tuu toipumaan Haagan linnaan. Mutta sitä toipumismatka jäi tekemättä, sillä hän
menehtyi Kastropin kentällä, niin kuin jo sanotte. Muut lähtivät sairaalasta yleensä toipumislomalle, mutta te taisitte lähteä rintamalle saman tien. Minä läksin kyllä rintamalle ja joku voi sanoa sitä sotahulluksi muuhun, mutta minä olin sitä mieltä, että kyllä minä pystyn vielä ja kuultuani miten paljon oli kaatuneet ja haavoittuneet, en ajattele, että kyllä siellä on varmasti joku paikka, jonka minä voin hoitaa ja tulin sinne ja määrättiin ensiksi erikoistehtäviä varten Össin esikuntaan ja sitten minä pääsin taas vanhalle paikalle toisen divisioonan esikuntapäälliköksi ja ei kestänyt kauan ennen kuin minä olin rykmentin komentaja. Ja se olikin teidän oma rykmenttinne sitten Year 7 eli paremmin tunnettuna Tyrjän rykmentti. Pitää paikkansa, se oli Tyrjän rykmentti. JR7, niin kuin kaikki ne siis ykkösestä 12 oli varusmiesrykmentti ja siis nuorten miesten. Yksi pataljoona oli vain reserviläisiä. Mainio rykmentti, erittäin hyvä. Pidin siitä ja se aseviljys, mikä se on jättänyt jälkeensään, se pitää kuolemaan asti. Mutta se on kai verellä ostettua aseveljeyttä. Siellä oli Vuosalmi, Äyräpää, Siiranmäki. Ne nimet kai muistuvat jatkuvasti mieleen. Se pitää kyllä paikkansa. Kun minä tulin sinne keväällä 1942, niin silloin oli alkanut asemasotavaihe, joka kesti 9. päivään kesäkuuta 1944. Sitä on sanottu istumasodaksi, puhdetyösodaksi ja muita sellaisia vähemmän vairitteleviä nimiä niin on sillä annettu, mutta sitä se ei suinkaan ollut. Se riippui hyvin paljon vaan päälliköstä, että mitä siellä haluttiin saada aikaan. Minä olin ja yleensä me toisessa divisioonassa olimme aina sitä mieltä, että ei tämä sota voi tähän päättyä. Kyllä vielä tarvitaan. Ja pääasia oli, pitää se joukko niin kuin kunnossa. Että se ei saanut maatua sinne ja niin kuin siellä monessa paikassa ehkä tapahtui. Ja minä luulen, että meidän jalkaväkirykmentti 7, Tyrjän rykmentti, se oli kyllä hyvässä kunnossa koko ajan. Ja henki, joka usein on aseita tärkeämpi, se oli hyvin korkea ja hyvä henki. Minä olen aina pitänyt hengen ylläpitämistä tärkeänä ja kävin joka päivä jossain siellä 12 kilometriä leveällä lohkolla. Olen se sanonut, että suomalaisia joukkoja johdetaan edestä. Suomalainen haluaa nähdä miehen, joka on minun johtajaksi määrätty. Hän ei saa olla vaan joku sellainen nimikirjoitus tai jotain sellaista. Nähdä hänet hyvine ja huonone ominaisuuksine. Tämän minä olen aina opettanut alaisilleni. Muistakaa, suomalaisia joukkoja johdetaan edestä eikä kaukaa rintaman takaa. Ja syntyi sellainen yhteenkuuluvaisuus, joka kesti pahoja kolauksia. Sanoisin esimerkiksi Siiramäen taistelu. Emme silloin luonnollisesti tienneet, mitä kaikkea siellä tapahtuu. Mutta kun kaikki selvisi, niin tämä
vahvennettu jalkaväkirykmentti 7 joutui venäläisen armeijakunnan hyökkäyksen kohteeksi. Armeijakuntaan kuuluu 3 jalkaväkidivisioonaa. Siinä oli 2 kaartin panssarirykmenttiä ja paljon muuta, ja me kestimme. Suuret olivat tappiot. Sain lisää joukkoja. Kenraali Martola loistavasti järjesti aina tämän. Lopun lopuksi olin johtanut Siirramäen taistelussa 8 pataljoonaa. 3 pataljoonaa oli omaa. 2 oli IR-6. Erillinen pataljoona 12. 2 pataljoona IR-49. Kaikki eivät yhtä aikaa, mutta kuitenkin. Mutta hyökkäys torjuttiin. Ja Suomen marsalkka onkin myöhemmin sanonut, että jos siinä olisi tullut repeytymään, niin kukaan ei tiedä, miten olisi käynyt, sillä vasemmalla puolella oli Kuutarselässä tullut se repeytymä, josta sitten nopeasti venäläiset tunkeutuvat aina Viipurin valleille, jos saan sanoa, ja sitten päivässä niin Viipurihan menetettiin. Meidän kohdalla alkoi sitten ensiksi viivytystaistelu ja sitten sotahistoriassa nimellä Äyräpää-Vuosalmi-suurtaistelu, joka oli oikeastaan sotamme viimeinen suurtaistelu. Se oli kyllä jäljestäpäin, jos ajatteli, että se oli hirveätä. Talihantala, siinä oli vielä suurempia joukkoja. Mutta tämä Äyräpää oli jollain tavalla miehille, Vittiassa oleville miehille, niin hirmonen, kun asemien takana oli 400 metriä leveä vuoksi. Mutta te rykmentin komentajana elitte näiden miesten joukossa ja olin. Etulinjassa heidän kanssaan. Olin. Joka päivä olin siellä etulinjassa. Aina olin siellä. Kerrankin sanottiin, että nyt ne jättää asemat. Minä menin melkein poterosta toiseen ja sanoin, että kattokaa, ennen kuin asemat siellä Vuosalmella on saatu kuntoon, miten se on, jos nämä harjanteet on ryssällä suorat. Ammunta tulella se pyyhkäisi sinne Vuosalmen laakson. No niin, se on jäädän tänne. Mutta ajatella esimerkiksi, kun yhtenä päivänä jo pahasti runnellusta rykmentistä, ja ne oli vain minun omia miehenä, yhtenä päivänä 4.7.44 tuodaan Äyräpään sillanpääasemasta kaatuneen ja haavoittuneena 428 miestä. Se oli hirvittävää puuhaa. Mutta vieläkin, kun vanhat jermut kokoontuvat, harmaantuneet jermut, niin he puhuvat Aatusta. Mitä Aatu teki ja mitä Aatu sanoi. Pidittekö Aatu-nimitystä lempinimenä vai kunnianimenä? Minä pidin sitä, minä hyväksyn sen heti. Mikä se Aatolfi, ja ei ne savolaiset voi, niin se on Aatolfi tai Aatu oli paljon parempi. Minä hyväksyn, mutta en minä alussa tiennyt ollenkaan, että ne ei sanoi, sillä yleensä visusti varoittivat, että minä olisin kuullut sitä. Se oli poikien kesken, se on meidän Aatu. Joo. Meidän Aatu ja Aatu Perkele. Niin, tuo Aatu Perkele, se oli hyvin suomalainen ilmaisu myös. Niin se on. Joku luulee, että se on haukkumasana, mutta se on päinvastoin. Täytyy tuntea Suomen kansan mentaliteetti, niin se on oikeastaan kunnia maininta. Kunnia nimessä. Se on sellainen Aatu Perkele se meidän. Siihen liittyy arvovaraus. Niin liittyy. Pidetään kunniassa tätä omaa Aatua. Joo. Ja sitten, jos ajattelee loppuun asti sitä, siellä sitten tapeltiin henkeen ja vereen ensiksi Äyräpään harjulla, sitten Vuosalmella, ja siihen linjat jäivät
ja siinä sitten rauhaa tehtiin. Joka menee sanomaan, ettei saavutettu torjuntavoitto kesällä 44, hän ei puhu totta. Kyllä naapuri tosissaan yritti, mutta ei päässyt läpi. Suomea ei miehitetty. Ei, ainoa. Toinen asia on tietysti, jos olisi koonnut lisää joukkoja sinne, miten olisi käynyt, mutta ei toista maailmansotaa ratkaistu Karjalan kannaksella, vaan se oli Keski-Euroopan taistelutantarella. Ja Berliinin porteilla. Sinne, joo. Että torjuntavoitolla se päättyi. Olisi luullut, että näiden suurtaistelujen jälkeen, taikka jo ennenkin sitä, teistä olisi tehty Mannerheimristin ritari. Mutta näin ei jostain syystä tapahtunut. Mistähän se mahtoi johtua? Sitä minä en tiedä. Esitys oli lähtenyt jo aiemmin. Ja tiettävästi oli lähtenyt jo toisenkin kerran. Mutta olen kuullut. Emme voi tarkistaa sitä, mutta että kun kenraalimajori Blick sitten Blickin tapaan tuskastui siihen ja sanoi, että kyllä tässä nyt on jotain, niin meni päämajaan ja otti selvä siitä, niin hän sai kuulla, että se oli laatikkoon jääneenä. Unohtuneen. Ja silloin Suomen marsalka oli sanonut, mutta kyllä hän ansaitsee kaksinkertaisen, jolloin Blick oli sanonut, mutta ehkä se kuitenkin riittää yksi. No niin, mennä ja tietä, Blick ei ole elävien joukossa, mutta ehkä minun kertomuksia uskotaan, mutta näin se oli. Se minun esitykseni oli jäänyt johonkin paperille, johonkin laatikkoon, ja siinä se oli. Minä olen aina sanonut, että joukkoja johdetaan mieluummin palkitsemalla kuin haukkumalla. Se on aina ollut minun elämänlankani. Minä tiedän, että eräät ovat kai sitä mieltä, että täytyy haukkua ja vaatia ja niin poispäin. Niin, jos se on syytä, niin kyllä minä olen voinut olla ankara myöskin, eikä silkkihansikkaat ole ollut päällä. Mutta täytyy palkita silloin, kun on asiaa. Ja en tiedä, olenko minä ollut siinä ennen muita, mutta tiedettäneen, että kaikista Suomen jalkaväkirykmentistä ei mistään rykmentistä tullut niin monta Mannerheimristin ritaria kuin Tyrjän, eli JR7. Kuinka monta ritaria teiltä tuli? Heitä oli 13 ritaria. Se on paljon. Se on paljon. Ja teidän ristinne tuli myöhäissyksyllä 44. Mutta kyllä minun täytyy sanoa, kun kerran nyt kysytään siitä, että kyllä minä en minä ollut noin. Ajattelin, että no niin, että everstiksi minä pääsin, mutta se kuului oikeastaan, se oli. Minä olin siinä vuorossa, että minusta piti tehdä eversti. Muuten minä tulin everstiksi juuri siinä samana mustana päivänä 4.7.44. Ei ollut mitään laattoja. Jostain oli löydetty ruusuke ja puukolla työnnettiin se sinne, että siellä oli 3 ruusuketta, niin se oli se ylennyspäivä. Mutta sitten tuli pian rauha. Sitten tuli rauha. Monet upseerit lähtivät siviiliin tai joutuivat siviiliin, mutta te jäitte isänmaan palvelukseen. Minä jäin ja minä muistan, kun olin kotiuttamassa jalkaväkirykmentti 7, joka silloin oli
Ruokolahdella, Rautjärvellä siellä rajan pinnassa, niin juuri silloin kun auton piti viedä minut Mikkeliin, niin adjutantti sanoi, että hetkinen, puhelinsanoma päämajalta, ja siinä luki, että Suomen marsalkka ylipäällikkö on määrännyt minut Uudenmaan rakunarykmentin komentajaksi. Asia ei oikein miellyttänyt minua silloin. Minä ajattelin, että olisinpa saanut kotiuttaa vanhaa sodanaikaista rykmenttiä, mutta se oli sen ajan henki, että minä sanoin kuljettajalle, no ajetaan Lappeenrantaan eikä Mikkeliin. Ja sitten mentiin Lappeenrantaan ja sitten alkoi se rakunavaihe. Mutta eikö se ollut luontevaa, että te menitte rakunarykmentin komentajaksi? Kunniapäällikkönä oli Suomen marsalkka. Ja te tiettävästi olitte sukua toisille. Niin, se nyt se viimeinen, se ei merkitse niin paljon, siihen me voimme tulla myöhemmin. Mutta kun minä sitten sain käskyn ilmoittautua päämajassa ylipäällikölle, tasavallan presidentille, ja jos ajatteli sitä painetta, mitä vanhalla miehellä oli, niin minun täytyy sanoa, että minä ihailen vielä tänä päivänä, että hän halusi nähdä, niin kuin hän sanoi, oman minun rykmenttini uutta komentajaa. Ja ne sanat, mitä hän sanoi minulle, niin se kyllä lyhykkäisyydessään ja Marskin tavoin harvakseen puhuttuna, niin täsmensi kaiken, sillä hän sanoi näin. Minä tiedän, että olette johtanut paljon suurempia joukkoja sodassa, mutta ajattelin, että se tuottaisi teille tyydytyksen palata vanhan aselajiin ja tulla minun rykmenttini komentajaksi. Tämä marsalkan tavoin sanottuna niin antoi minulle sellaisen käsityksen, että hän oli nähnyt tämän siirron Uudenmaan rakunan komentajaksi niin kuin kunnianosoituksena minua kohti. Mutta siviilielämä, tai kansan siviilielämä sanotaan niin, toi teille kuitenkin monia muitakin tärkeitä tehtäviä puolustusvoimissa sen jälkeen. Se on kyllä totta. Sen jälkeen olin taistelukoulun johtajana. Erittäin mielenkiintoinen tehtävä, sillä muistettaneen, että sotien jälkeen ei ollut mitään ohjesääntöjä. Minä sanon, että ohjesääntö on tässä. Se oli omassa päässäni. Ja kun olin siellä sentään 6 vuotta, niin yhteen aikaan oli koko Suomen puolustusvoimien vanhempi upseeristo ollut minun oppilaana siellä taistelukoululla. Kun minä jätin taistelukoulun, niin olin panssarirykmentin komentajana. Siihen määräsi silloinen puolustusvoimakomentaja kenraali Arne Sihvo. Ja minä luulen, että kun hän otti minut vastaan, hän sanoi, että minä halusin, että Eversti perustaa uudelleen tämän rykmentin, joka alkujaan oli minun rykmenttini. Sihvo, hän oli tankkirykmentin komentaja, niin kuin sitä silloin sanottiin, tankkirykmentti. Ja sitten olin ilmapuolustuksen tarkastaja. Ja sehän oli minun mielestäni, niin se oli haaste, jos mikään. Oliko se ensimmäinen kenraalin vakanssi? Ensimmäinen kenraalin vakanssi ilmapuolustuksen tarkastaja. Erät vanhemmat eivät olleet tyytyväisiä, nuoremmat olivat kovin tyytyväisiä, sillä pantiin tuulemaan ja hankittiin uutta kalustoa ja uusia ajatuksia. Ja vielä tänä päivänä niin puhutaan siitä kaudesta. Ja siitä sitten siirryin toisen divisioonaan, joka oli viimeinen virkapaikkani. Ja se oli kyllä hyvin hieno paikka. Siihen kuului siihen aikaan 3 sotilasläänia, niin Uudenmaan, Hämeen kuin Varsinais-Suomen sotilasläänillä, Lounais-Suomen sotilasläänillä. Maan kaikki
kolme suurta pääkaupunki, Helsinki, Tampere ja Turku ja paljon muuta, että kyllä se antoi sitten tehtäviä riittämiin. Ja koko rannikkopuolustus myöskin, että siitä kun sitten läksin täysin palvelleena 65, niin asetun sitten tähän sulkuodenin, jonka minä olin hankkinut jo aikaisemmin, kun perhettä tuli, niin tässä olen sitten hyvin viihtynyt Suomen Turun liepellä. Paljonko teille tuli palveluvuosia? Vuodesta 22-65, se on 43. Se on pitkä ja ansiokas palvelukausi. Se on pitkä palvelukausi. Mutta mä kysyisin tehän niinkin pahasti vahingoittuitte sodassa, mutta kuitenkin te olitte ja teistä vielä tuli urheilija sen jälkeen. Niin tuli. Te olette olympiaurheilija. Olen. En olisi ehkä pystynyt keihästä heittämään tai jotain muuta, mutta hevosella, kun se on niin aika paljon koko se pojan fysiikka ja pohkeet, jalat ja kädet, että ne liikkuu tässä asennossa, niin ja se vanha ratsastustaito ja innostus siihen, niin kyllä se vei. En minä voittanut, enkä minä tullut toiseksikaan, mutta en minä liian ensimmäiseksi loppupäästä. Minä olen parimmalla puoliskolla. Meitä oli 52 osanottoja Lontoon ratsastuskilpailujen kenttäkilpailussa ja minä olin 18, että olihan se sentään lujasti paremmalla puolella. Ja pian sodan jälkeen vuonna 1948 oli Lontoon olympialaiset. Niin oli. Mutta tuli teille sodan jälkeen vähän muitakin harrastuksia. Te olitte varsin kauan pysynyt perheettömänä, mutta perheen perustitte sitten kuitenkin vihdoin viimein. Joo, ja sattumahan se oli oikeastaan, että minut määrättiin Tanskan kuninkaan seurueeseen ja siinähän minä opin tuntemaan kuningatar Ingridin hovineidon, minun vaimoni Greviton Shakin silloin. Ja siitä tuli, en olisi uskonut, että minusta tulisi aviomies, mutta siitä vaan tuli. Ja vuodesta 59 on eletty onnellisessa avioliitossa, että ehkä se on ollut molemmin puolin hyvää. Kohta 30 vuotta. Ovat aikuisia. Lapset ovat aikuisia. Kolme lasta. Olen sanonut monta kertaa hänelle, ja kun tämä nyt on sentään tietty testamentti myöskin, sillä se saattaa olla viimeisiä tällaisia haastatteluja ja tämän muotoisia, niin olen sanonut hänelle, mutta että menestyksen olen koenut kyllä. Miksei myöskin muuta, mutta menestyksen elämän uralli, mutta onnen elämäni sinä toit. Mutta en sanoisi, että tämä kuitenkaan olisi teillä ainoa rakas harrastus. On teillä toinen. Se on Mannerheim-ristin ritarien säätiö. Joo, se pitää paikkansa. Jos kohta ne vähän kilpaili eri sarjoissa. Se on sillä tavalla, että Rakuna Rykmentin komentajana minulla oli tilaisuus Suomen marsalkaan tahdosta usein vierailla hänen luonaan kaivopuistoon, hänen asunnossaan siellä, jossa nyt on Mannerheim museo. Me olimme aina kahden. Hän keskusteli hyvin monesta asiasta ja myöskin siitä, että niin kauan kuin hän elää, niin hän ei halua, että Mannerheim-ristin ritarit muodostavat säätiön tai yhdistyksen, ehkä johtuen siitä, että hän itse oli Mannerheim-ristin ritari.
niin kuin tiedetään. Mutta sitten kun minä olen poissa, niin silloin teillä on vapaat kädet. Ja sitten kun hän oli poissa ja kun hänet oli saatettu haudan lepoon siellä, missä hän nyt lepää sankarihaudallaan, haudassaan ison paadin alla, niin silloin samana iltana niin perustettiin Mannerheim-ristin ritarien säätiö, jonka ensimmäisenä puheenjohtajana oli Heinrichs. Sitten siinä on ollut Talvela, Märtola ja minä. Ja nyt se minun jälkeen Pirhonen ja nyt Kokko. Ja minun täytyy sanoa, että silloin alussa, kun ritareita oli enemmän ja he eivät tunteneet toinen toistaan, niin minä totisin, että tämä on kyllä sellainen työmaa ja sellainen joukko, joka täytyy ottaa vakasti. Siinä ei ole vain muistojen varassa eläminen, vaan se on uuden elämän alku monelle. Sillä joukossa oli, niin kuin muistettaneen, tämä 19-vuotias Eero Seppänen, Siirramäen panssarituhoja, joka oli Mannerheim-ristin ritari. Nehän oli poikasia vielä sodan päätyttyä. Heille piti yrittää järjestää elämän taipale mahdollisimman mukavaksi. Ja siihen tarvitaan aina niin sponsoreita nykykieltä käyttäen, kuin myöskin muita eteenpäin viemismenetelmiä ja tapoja. Me olemme auttaneet monta ritaria vaikeuksissa, ei vain rahallisesti, vaan ehkä myöskin henkisesti olemme tukeneet heitä. Ja tuloksen me näemme erittäin ehyenä ritarijoukkona. Olen keskustellut monien ritareiden kanssa ja he ovat kyllä yksimielisiä siitä, että te olette koko sen joukon henki ja sielu. Että on suuri arvoista, että te, herra kenraali, jaksatte ja haluatte olla mukana tuollaisessa arvokkaassa toiminnassa vielä noin eläkepäivinäkin. Mitä te nyt lopuksi sanoisitte Suomen nykytilasta, sen politiikasta ja sen tulevaisuuden näkymistä? Minä sanoisin lyhyesti seuraavaa. Mitä Suomen kansaan tulee, niin minä vain testamenttina antaisi kansalle seuraavat ohjeet, neuvot. Kansa, joka ei tunne menneisyyttään, ei hallitse nykyisyyttä, eikä voi rakentaa tulevaisuuttaan. Jos vetää, niin kuin sanotaan, kansanomaisesti henkselit menneisyyden yli, niin tekee raskaan virheen. On niitä lapsellisia, jotka luulee, että minä olen keksinyt rakkauden. Hyvät ystävät, rakkaus on ollut jo ennen Kristuksen syntymistä, niin kauan kuin ihmisiä on tällä maapallolla ollut. Tämä noin leikillisesti sanottuna, että moni luulee, että mitä ne vanhat parrat, mitä ne muumiot ja miksi vanhempaa polvia joskus sanotaan. Ne ovat kerran olleet nuoret. Ne ovat tehneet hyvin paljon tämän nykykansan hyväksi. Ja sanoisin, se ikä, eli sukupolvi, joka nyt on siirtymäisillä menneisyyteen, se oli itsenäisyyttä hankkimassa, itsenäisyyttä suojaamassa ja tulevaisuutta
sotien jälkeen rakentamassa. Ilman sitä, ilman niitä 100 000 lähes nuorta sotilasta, joka antoivat kaikkensa isänmaan alttarille, ilman niitä 250 sotainvalidia, joista vielä joukossamme elää noin vajaa 50 000. Ja ilman heidän isänmaallisuuttaan, niin ei tätä nyky-Suomea olisi olemassakaan. Sen takia niin minä kehotan nuorisoa ja heidän opettajiaan kunnioittamaan menneisyyden, sillä siitä koostuu nykyisyys ja siihen rakentuu tulevaisuus. Nykynuoriso on huomattavasti monessa suhteessa, sanoisin, parempaa kuin minun nuoruusvuosinani. Silloin ei edes kaikki ole lukutaitoisia, puhumattakaan kirjoitustaitoisia. Köyhyys vallitsi, mutta kuitenkin oltiin tietyssä mielessä onnellisia. Niin vaikealta kuin se ehkä kuulostaa. Me emme silloin osanneet niin vaatia elämästään niin paljon. Nyt on minun ikäpolveni aikana tapahtunut maailmassa niin äärettömän paljon, että nykyinen nuoriso ei ehkä pysty kaikkia vielä ehkä nielemään. Kaikki tulee vähän liian paljon päällekkäin. Minä en tarkoita esimerkiksi sitä, että nyt ei enää osteta asuntoa, vaan pannaan kaikki rahat likoon, että me emme vaan rikastumisia, kasinopeliä kaikilla rahoilla, mitä on saatu aikaan. Ei sitä, mutta minä vaan kehottaisin noin hieman noin niin kuin hiljemmin siirtymään eteenpäin ja varmistamaan sitä tilannetta, mikä nyt on maassa. Me emme voi uskoa, me emme saa uskoa, että aina tulee parannusta. Joskus. Tämähän on historia osoittanut. Joskus se pysähtyy, joskus se ehkä taantuu. Useimmiten taantumus on ollut sotien tuloksena. Rukoilen Herraa, ettei sotia enää tulisi, mutta rukoilen myöskin viisautta nykykansaan, että se ei aina luule, että vielä parempaan. Mihin se sitten oikeastaan päättyy? Voidaanhan olla onnellisia nyt jo sille tasolle, minne me olemme päässyt. Että on puutetta kärsiviä, se on aivan toinen asia. Se on yhteiskunnan asia, huolenpitää niistä ja toivottavasti näin tapahtuu. Nuoriso on tervettä, nuoriso on hyvää. Mutta minä sanoisin vain, nuorten täytyy muistaa, että ennen heitä on myöskin elänyt nyt vanhoja, jotka kerran ovat olleet nuoria. Kerran minä olen aloittanut erään paneelikeskustelun Turun yliopistossa. Minäkin olen ollut nuori, nuorempi kuin moni muu. Kaiken tämän, se täytyy ymmärtää toinen toistamme. Ja sitten yksi asia, jonka minä sanoisin, ei sen takia, että minä joutuisin sen kohteeksi. Kyllä minä olen saanut tarpeeksi niin tätä ja kiitosta. Mutta täytyy oppia, näin sanotaan jo Raamatussa.
täytyy kunnioittaa isää ja äitiä ja vanhempia. Usein minä olen sitä mieltä, että nuoriso ei oikein ymmärrä sitä. Koljetaan totanon aikana aina, että kyllä tuukkopiru voi hypätä tien syrjään, minä poika tulen tässä. Ei näin. Minä poika olen nuoren ja vetreä ja minä voin astua syrjään ja antaa tuon vanhuksen mennä eteenpäin. Kuvannollisesti sanottuna näin. Kerrotaan, että tietyssä heimossa tuodaan aina esille myöskin kiinalaisia, Afrikan heimoja, Kaukasian heimoja, jossa sanotaan, emme voi tulla toimin ilman niitä vanhoja, sillä nehän opettavat meitä. Näin se pitää olla, jos luulee ymmärtävänsä ja tietävänsä kaiken. Nuorena, niin yksi kaksi huomaa, että voi veljet, minkä virheen minä tein.